No niin joo siis. Mä toivon, että mun ääni kuulostaa nyt vähän paremmalta, kun mä kuvan tänne tällä jälkeenpäin, tai sisäänitonteen jälkeenpäin. Ja mä toivon, että kuulostaa vähän paremmalta, mutta joo. Niin tässä mä oon hautaa ajamassa ja niin tää on varmaan kapinaa kuulosta, mutta on tietysti toivon, että se on vähän parempi äänenlaatu ja tälleen, mutta siis tässä mä ajan tuolla Laiskella hienolla niin sanotusti. Vähän sykyy ja tommoista niin, ja tässä näin mä käyn tuohon vasemmalle, en tiedä vaan ja menen ajamaan. Kuulostaa kyllä hyvin tyhmältä mitä mä selitän, mutta joo. Jos tosissaan jotkut ei jää kuulla, niin toi hyönä, niin mä ajan tässä näin. Se on menkiä merkkisissä hyönä ja mä ajan tuon 120 toi kone, millä 120 ja niin edespäin. No, tästä kuvasta ottaa vähän huomata, eli voi olla vähän tankovinossa. Ja niin edespäin. Et sit tässä mä ajan niinku joku about 4 kilsaa niinku maksimissaan. Mut tässä näin mä ajan about semmoista niinku 50, vaikka ehkä siltä näyttäisikään. Mutta siis niinku about semmoista. Mä voin ehkä vielä lisätä tähän videoon nopeusmittarin, koska kattoo nyt. Jos ihmettä mikä tuo äsken ääneen, niin mulla on tuossa tuollainen kissa vieressä. Niin alkoi pistämään joo. Kuulostaa niin tyhmältä, mutta kyllä. Niin sitten tässä näin mä vaan ja tossa noin. Tää on vaan tämmöstä tuolla uskosta tuo ihan toivottavaan poussu. Jos ei tästä näin pitkä, mutta tää video kestää aina 6 minuuttia, ja mä saatan kyllä tästä vähän sit leikellä jotain, mutta joo. Että voisin tästä tuosta joo. Tää on vähän tämmöstä, että tää ei oo mitään sinne YouTube-ottaja, että meidän kaikki on verran, niin tässä mä ihan puhelimella poistan tää video ja kuulostaa äänitän tähän päälle. Ei mitään semmoista koppulaisen hirveän möykkymistä mä tekemään. Puhui ja toissi. Pitää laittaa niinku, mulla ei toimi siis mönkessä jarrut. Yllätys, koska Kiina laatu. Tuonne jarrupalaa lentää ainakin pellon, tuossa olisi astunut totta. Niin tuonne jarrupalaa lentää ainakin pellon yli. Ja niin mulla pitää käyttää moottorijarrut. Ja suudut pahoittelut ääreä viestää. Siinä tästä, mutta joo. Niin tästä en mä vaan ajaa sitten ja ehkä vois leikata sen video. Ettei sen puoleen. Mä toivon, että tää on sekin kuulostaa jotenkin kivalta. Joo. Tässä mä käyn mikä ympäri tuolla yhdessä risteyksessä ja niin edespäin. Mä toivon, ettei kuulu paljon taustameteliä tähän näin mitä mä nyt puhun, mutta mä toivon, että ei kuulu. Mä yritän vielä lisätä tähän nopeusmittariin, niin näette, että kuinka kovaa mä ajan tästä kovaa ja kovaa, kuin hiljaa mä ajan tässä. Ei tää rommu kuljessa on kovempaa, tai rommu kyllä siinä nyt ajaa, mutta olisi kiva, jos vähän jotain parempaakin alla. Että kyllä se siitä sit niinku kyllä silleen niinku kovempaa pääsee vähän sen, mutta ei niinku ihan hirveästi. Mitä mä oon tuolta huiputtaa, niin maksimit on se 70, että tästä voisi ihan just aikaa videoon, että jos sit pienen reisin ja kuulosti kotismalta.